kolmas lähtöryhmä, olemme versille 2100 metriä. Hot Wings Race auton taakse numero 1 Porni Rocka, 2 Mariana, 3 Arctic Lover, 4 Arctic Lord, 5 Hollotta Lava, 6 Mas Archie, 7 Tandem Queen ja 8 Benjamin Duo, 3-vuotiaita radalla. Loppu 3. Lähtöauto liikkeelle ja starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle 2 Mariana ja keskeltä rataa 5 Hollotta Laavia. Se hakee kärkipaikan, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen 2 Mariana johtavan kantaan. 3 Arctic Lover suunnistaa kolmanteen sisälle, 1 Porni Rock 4 sisällä, 4 Arctic Lord toista rataa ensimmäisenä. Sen takana on 6 Mas Archie ja sitten sitä seuraa 8 Benjamin Evo ja porukan päättää 7 Thunder McQueen, kun mennään takasuoraan. Ja 5 Hollotta Laavi jatkaa kärkipaikalla. Mariana numero 2 seuraa sitä ja avauspuolikas kärjelle aikaan 12,0. Reipastaan mentyä puolitoista kierrostaan Hot Wings Racessa matkaa maaliin. Kolmas sisällä on 3 Arctic Lover, sen rinnalla tallikaveri 4 Arctic Lord ja toisessa ulkona puolestaan lähdön suursuosikki 6 Mas Archie. 1 Porni Rock 4 sisällä, 3 ulkona 8 Benjamin Evo ja sisärataa viimeisenä 7 Thunder McQueen. Ollaan kaartumassa etusuoralle ja vauhti on selkeästi rauhoittunut. 5 Hollotta Laavi jatkaa kärjessä. 2 Mariana seuraa, 4 Arctic Lord nyt johtavan tuntumaan. Toisessa ulkona jatkaa 6 Mas Archie 1000 metriä. Se taivalletaan aikaan 14,5-17. Toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. 8 Benjamin Evo 3 ulkona, 3 sisällä 3 Arctic Lover, 4 sisällä 1 Porni Rock ja viimeisen ulos nostanut 7 Thunder McQueen. Tallikaarteista 8,5 metriä matkaa maaliin ja 5 Hollotta Laava on johtanut juoksun jokaista metriä. 4 Arctic Lord vetänyt toista rataa, 6 Mas Archie jatkaa vielä toisessa ulkona. 2 Mariana johtavan takana, 3 Arctic Lover, 3 sisällä, 3 ulkona, 8 Benjamin Evo ja nyt iskee kiriin 6 Mas Archie, kun ollaan viimeistä kertaa takasuoralla kärjessä. 5 Hollotta Laava lisää myös vauhtia ja kolmas puolikas mennään aikaan 17,5, mutta nyt vauhti on hyvä, kun lähdetään viimeiselle 500 metrille. 5 Hollotta Laavi johtaa, 6 Mas Archie tulee aivan tuntumassa toista rataa pitkin, 2 Mariana seuraa johtavaa 400 metriä matkaa maaliin. 5 Hollotta Laavi johtaa, 6 Mas Archie hiljalleen hivuttautuu korvalle, on 300 metriä matkaa maaliin ja ollaan jo aivan rintarinnan. 5 Hollotta Laava, 6 Mas Archie rintarinnan, 2 Mariana on johtavan takana ja 8 Benjamin Evo toisessa ulkona, loppusuoraan tullaan ja 5 Hollotta Laavi johtaa aina vaan 100 maaliin. 5 Hollotta Laave vetää maaliin saakka. Kakkoseksi kiri 8 Benjamin Evo ja kolmanneksi 1 Porni Rock. Ykkönen on tänä vuonna 5 Hollotta Laava Hot Wings Racessa. Viimeiset 500 metriä 12,5. Nyt käynnistyy pidennetty verryttelyaika. Lähtö 4, 76 pelin avauskohde, esittelyyn 19 minuuttia. Defilering om 19 minuuttia. Lähdön 3 Hot Wings Racing voittaa numero 5 Hollotta Laava.
1-2-1-2-1-2. No niin. Alkaa kuulumaan Marinkalle tiedoksi, että vaihdettiin patterit tähän mikrofoniin. Ehkä se ratina, jos se tästä johtuu, niin on sitten taakse jäänyt elämää. Onnea Tommi Kylliänä, Wolata Laavin komea voitto. Yllättikö? No ei oikeastaan. Hevonen teki viimeksi hyvän juoksun ja tämä on kyvykäs hevonen, niin ei se silleen yllättänyt. Pääsitte keulaa, oliko se suunnitelmien mukainen juttu? No joo, että kaikki muut lähet, mitä on ajanut, niin niissä on lähdetty nätisti. Tänään otettiin kengät pois ja kyllä mulla vähän aikomus oli, että pikkusen matkaa koitetaan tuohon kiihdytykseen. No sitten tuli kivikova maas Artsi rinnalle haastavaan loppukurvissa, mutta ei siitäkään ollut tänään huolta. No ei ollut, että meillä oli kyllä tilanne koko ajan hallinnassa. Se tuli siihen ulkopuolelle, mutta tällä oli voimia, että pallot jäi vetämättä ja kaikki. Että tänään ei ollut kyllä lähellekään kaikki pelissä vielä. Ja sitten terveisiä valmentajalle sinne kotisohvalle. No, et jatkaa loikoilua. Hän on tehnyt hienoa työtä. Onnea sinulle. Kiitos. Otetaan suupielestä hoitajan, eli Jennikaan, ja kommentti kerro vähän tästä Wolata Laavista, millainen kaveri. Tämä on tosi mukava hevonen kaikin puolin. Joo, ja hienosti mennytkin. Joo, on kyllä tosi hyvin. Okei, ei muuta kuin onnea teidän tiimille. Kiitos paljon. Ja tulo järjestys lähdössä 3 on 5 Wolata Laava, 8 Benjamin Evo, 1 Pony Rock, 5 Otta et Orings Földimål, lopp 3. Jos on valmentaja kotisohvalla, niin ovat ilmeisesti omistajatkin jääneet sitten ravintolaansa sinne Kotkaan, eli For Youn. Tiskille terveisiä ja onnea voitosta. Hot Wings Racing voittaa 3-vuotias Ori Wolata Laava, joka ottaa tässä uransa 6. täysosuman uudella ennätystuloksella 14.7. Hevosen on kasvattanut ja omistaa For You Kotka Oy. Kotkasta Juuso Holttinen valmentaa, ohjessa Tommi Kylliäinen. Seremonia paikalla voitte onnittelemassa Vermon hallituksen jäsenet Antti Serkamo ja Matti Karson.